Rosetta on laadukas valurautainen puuhella. Hellalla voit hoitaa monipuolisesti ruoanlaittoa sekä lämmittää nopeasti ja tehokkaasti kotisi tai vapaa-ajan asuntosi. Saatavilla on useita eri värivaihtoehtoja. Mustien valurautaosien lisäksi kuoret ovat joko vuolukiveä tai keramiikkaa. Suuri tulipesä on valmistettu valurautaelementeistä ja puhtaan polttotekniikan ansiosta yksi pesällinen saadaan palamaan mahdollisimman pitkään. Tulipesän alla ulos vedettävä tuhka-astia. Valurauta-arinat voidaan ravistella avaamatta tulipesän luukkua, lisävarusteena saatavilla myös nostoarinat. Sytytysilma säädetään tuhkaluukun ilmansäädöstä. Varsinainen polttotapahtuman säätö tapahtuu luukun yläpuolelta säädettävällä yläpaloilmalla, joka pitää myös lasiluukun puhtaana. Myös tulipesän takaseinässä on ilmanotto jälkipoltolle, joka vähentää haitallisten päästöjen syntymistä. Sytytyksen helpottamiseksi hellassa on kiertopelti, joka voidaan avata suoralle verolle sytytyksen ajaksi. Savukaasut kulkeutuvat suoraan hormiin kiertämättä rakenteiden sisällä. Tämä parantaa vetoa, jos veto on huono tai hellaa ei ole käytetty hetkeen. Nopeasti lämpenevässä paistouunissa valmistat perinteiseen tapaan herkullisia ruokia. Mukana toimitetaan paistopelti ja lisävarusteena saatavilla myös paistoritilä. Uunin lämpötilan näet uunin lasiin asennetusta lämpömittarista. Uunin alapuolella haudutusluukku, jossa voit sulattaa vaikkapa laatikkoruokia. Hellan alapuolella ulosvedettävä säilytyslaatikko, jossa voit säilyttää kattilat ja paistinpannut. Keittotaso on valmistettu korkealuokkaisesta valuraudasta, erillisine keittorenkaineen. Hellan ympäri kulkee krominen suojarauta, jossa voit myös kuivattaa kuivauspyyhkeitä. Hella toimitetaan aina kokonaisena. Ennen asennusta liitoskappale tulee asentaa. Mikäli hormiliitäntä tehdään tavalliseen hormiin, tulee liitäntä muuttaa takalähtöiseksi. Yläpuolista lähtöä käytetään silloin, kun hellaan asennetaan kevyt hormi suoraan ylös. Kuvassa näkyvä liitoskappale toimitetaan aina hellan mukana, ja liitoksen päälle sopii sisähalkaisijaltaan 120 mm liitosputki. Itse liitosputki tulee hankkia asennustarpeen mukaan. Hellan nuohous on helppoa. Oikealla sijaitseva yläpuolinen nuohousluukku lähtee irti nostamalla. Myös keittorenkaat ja koko keittotaso voidaan nostaa pois nuohouksen ajaksi. Keittotason tiivisteyden kunto on syytä tarkistaa aina nuohouksen jälkeen. Savukaasukierron nuohous tapahtuu uunin alapuolelta. Uunin pohjapelti on kiinni 2 kiinnitysruuvilla. Kun pohja on irroitettu, päästään nuohoamaan rakenteen sisäpuoliset tuhkat pois. Rosetta on hyvä valinta edullista, mutta laadullista hellaa etsiville. Katso lisää osoitteesta www.tulituote.com/Rosetta. Tulituote, anna palaa!